Moi, mä oon Tommi Grönroos etsivästä nuorisotyöstä Turusta. Mun taustaorganisaatio on Valovalmennusyhdistys ja sitten mä toimin myöskin Varsinais-Suomen etsivän nuorisotyön koordinaattorina. Tänään puhutaan päihteistä. Nuorten keskuudessa on aikamoinen muutos tapahtunut 2000-luvulle tullessa päihdekulttuurissa, etenkin suurissa kaupungeissa. Alkoholin rooli on ollut koko ajan laskusuhdanteinen ja sen tilalle ja sitä tyhjiötä on tullut täyttämään kannabis ja huumaavat lääkeaineet. Päihteiden saanti on nuorten keskuudessa varmaan helpompaa kuin koskaan meidän historiassa. Digitaalisuus on mahdollistanut myyntikanavat, esim. Telegram, YM, joista päihteiden myynti ja ostaminen on tehty todella helpoksi ja niiden saaminen ja myöskin ostotilanteen sopiminen ostajan kanssa ja myyjän kanssa on todella helppoa. Mutta samalla se on tuonut todella vaarallisia elementtejä tähän kokonaisuuteen. Väkivallan teot myyntitilanteissa ovat ihan arkipäivää nuorten keskuudessa, myöskin vakavat väkivallan teot. Joskus on jopa nuorten keskuudessa ei ole tarkoituskaan tehdä kauppaa, vaan ostotilanteeseen saavutaan ilman myytävää tuotetta tai ilman rahaa esimerkiksi ostamiseen. Ja tämä aiheuttaa väistämättä sen, että konflikti on valmis. Ei ole ollenkaan ihmeellistä, että nuoret kantaa mukanaan nykyään kättä pitempää, etenkin kun media on myöskin omalta osaltaan luonut tietynlaista kuvaa, mikä ei välttämättä aina kohtaa sitä realismia, mikä tuolla kaduilla on. Nuoruuteen kuuluu kokeiluhalu. Se liittyy myöskin päihdekokeiluihin. Ne luultavasti kuuluvat nuoruuteen tavalla tai toisella. Mutta tärkeää on ennen kaikkea vanhempien käydä sitä keskustelua nuorten kanssa, päihteiden käytöstä ja niiden riskeistä. Täytyy muistaa, että nuorten nuorten ihmisten aivot kehittyvät 24-25-vuotiaaksi saakka ja sinne minkään päihteen käyttäminen tässä kehitysvaiheessa ei ole riskitöntä. Kun käyt keskustelua nuoren kanssa päihteiden käytöstä ja päihteistä, on tosi tärkeää vanhempana, että se keskustelu on avointa, rehellistä ja kunnioittavaa. Tuomitsevuus ei yleensä ole johtanut mihinkään hyvään suhteessa nuoren kanssa käytävään päihdekeskusteluun. On hyvä tuolla rehellisesti myöskin ne seuraamukset, mitkä alle 18-vuotiaalle päihteiden käyttö voi tuoda mukanaan. Jos alle 18-vuotias tavataan päihteitä hallussaan, voi sen vaikutukset olla tulevaisuuteen merkittävät. Se voi vaikuttaa esim. Armeijan käyntiin, tulevaisuuden opiskelumahdollisuuksiin sekä myöskin esimerkiksi ajokortin saantiin. On tärkeää myöskin muistuttaa siitä, että se nuoruuden kaikkivoipaisuus yhdistettynä päihteisiin voi olla aika turmiollinen yhdistelmä. Rikosoikeudellinen vastuu alkaa nuorella 15-vuotiaana. Samoihin aikoihin saadaan ensimmäinen ajokortti, mopokortti. Ja silloin on erittäin tärkeää, että siellä kotona käydään keskustelua vanhempien ja nuoren välillä liikenneturvallisuudesta ja vastuullisuudesta liikenteessä toimimiseen. Nuoret on reaktioltaan nopeita liikenteessä, ehkä joskus vähän liiankin nopeita. Mutta kiistattomasti on pystytty näyttämään päihteiden vaikutus liikenneturvallisuuteen heikentävästi. Tämä on yksi asia, mikä ehdottomasti pitää myöskin vanhempien omalla esimerkillä osoittaa nuorille, kun käydään tätä keskustelua liikenneturvallisuudesta ja päihdekäytön seurauksista liikenteessä. Porttiteoria päihteiden käytössä usein kyseenalaistetaan. Toisaalta mä en kyllä tiedä yhtään tapausta
nuorissa, jotka olisi aloittaneet suoraan vaikka suonen sisäisten huumeiden käytön. Kyllä se yleensä on lähtenyt aina ensin esim. Kannabiksen kautta alkoholin kokeiluista. Mutta se on porttiteoria myöskin rikolliseen maailmaan, jos puhutaan huumaavista lääkeaineista ja kannabiksesta. Silloin tietenkin siellä on rikosoikeudelliset seuraamukset, mutta siellä on myöskin rikollisen maailman seuraamukset. Rahat, jota ehkä jää velkaa tai ynnä muuta, ne tullaan perimään tavalla tai toisella. Tämä on myöskin tärkeä seikka ottaa puheeksi kotona ja käydä sitä keskustelua, mitkä on ne seuraamukset, kun lähdetään lain väärälle puolelle. Vastuulliseen vanhemmuuteen kuuluu myös ottaa vastaan silloin tällöin lapsilta ei niin mukavia asioita ja uutisia. Silloin onkin hyvin tärkeää, että lasta ei kohdella tuomitsevasti, vaan tasavertaisesti, lasta kuunnellen, ei tekoa välttämättä hyväksyen, mutta ymmärtäen. Ja koko ajan sitä vanhemmuuden rakkautta osoittaa.